No niin, ja heipä hei kaikille. Täällä Aleksi ja tosiaan, tää kuulostaa vähän tyhmältä, kun mä siirtelen tätä tuolia. Noin. Eli terve kaikille. Meikäläinen on Aleksi ja mä ajattelin nyt tässä tehdä iltasadun, kun on näin myöhä. Kello on tosiaan 10 tai no myöhä, mikä myöhä, koulu alkaa 9 ja niin poispäin. Ja mua rauhoittaisi tehdä pieni iltasatu tai no tarina, iltasatu. Ikään se ole ihan sama asia. Eli tässä peliä kulkee, tai peliä näkyy tässä taustalla, jotain peliä, ehkä Minecraftia, ehkä Arctic Combatia. Eli no tästä sitten lähtee. Eli tää on nyt vähän tällainen lyhyt tarina. Tämä tarina koskee meidän jengiläistä, joka pitkästä aikaa siis me oltiin joskus päiväkodissa, päiväkodissa oltiin, leikittiin jotain, no mitä nyt tän ikäiset ikinä leikkiikään, ja joo, mitä nyt tän ikäiset leikkiikään, ja sitten, noin nyt mä jäädyin tähän hetkeen. Siis, me leikittiin niinku jotain random sen pikkuveljen kanssa ja mun pikkuveljen kanssa. Ne oli meitä 2-3 vuotta nuorempia. Ja sitten 2-3 vuotta nuorempia. Ja me leikittiin niiden kanssa jollain meidän päiväkodin jossain niinku jollain liukumäellä jotain random, se pienempi oli joku kuningas, joku banaanikuningas. Ja sitten me loppujen lopuksi joskus, kun mä päätin siihen eskariin sen mun päiväkodin, niin siihen se sitten päättyi se meidän kaverisuus. Me niinku ajateltiin, että me enää ikinä nähtäis. Se oli niinku mulle tosi hyvä kaveri. Se oli tosi hauska. Sen kanssa niinku voi jutella mistä vaan ja se oli tosi hauska, mukava, miten nyt kaverit ikinä onkaan. Ja no minkälaisia nyt kaverit ikinä onkaan, eli sellainen perus ihminen, jolle voi kertoa kaikkea. Se on niinku sellainen mulle tosi hyvä kaveri. Sillä niinku voi kertoa hyviä vitsejä. Se tajus ne kaikki. Ja jos ei, niin se naurasi niille kumminkin. Et se niinku ei mitään toi on sittenkin hauska. Jota sinne päin. Joo, tossa joku fail tapahtua. Eli siis niinku se oli tosi hyvä kaveri. Sitten meidän tiemme erkannevivat, kun mä lähdin ihan eskarin jälkeen eri kouluun. Se oli jossain, kyllä se asui siinä lähellä, mutta mä en niinku käynyt niillä. Ei tullut yhtään mieleen käydä niillä. Ja ne asuu Jarikurin naapurissa, tai siinä Jalikullin naapurissa. Ei, siis Jarikurin naapurissa, siinä ihan vain joku mökki, ei se mikään vakituinen asunto ollut. Ja siinä asusteli ja sitten kun mä vaihdoin taas koulu ja taas mä olin joku Helsingissä, kävin koulua, sen jälkeen tuli takas Vantaalle. Ja sen kaiken jälkeen mä rupesin harrastaa
siellä Helsingissä futista, mutta sitten kun oltiin suunnitelmassa muuttoon, niin se futis jäi sit siihen, kun ei oikein enää kiinnostanut, niin sitten aloitettiin toi salibändi, se korvaa nykyään futiksen. Siis salibändi aloitettiin tai minä aloitin salibändin, no niin nyt on ala 3 vastaan. Mä aloitin tuon salibändin ja sitten sitä harrastin tai harrastan vieläkin nykyään. Ja se oli niin kiva, että sitten kun mä harrastin sitä vähän aikaa, sit me niinku yhdistyttiin yhden jengin kanssa. Sitten siinä jengissä, siinä samassa jengissä, siinä oli just se, kutsutaan häntä nyt vaikka Joonakseksi. Hänen oikea nimi ei ole Joonas, mutta kutsutaan häntä Joonas, tai no kutsutaan häntä Kaveri. Eli se kaveri, se oli just siinä jengissä, mihin mä vaihdoin, tai mihin me yhdistyttiin. Ja sitten siinä samassa me ei niinku uskallettu mitään puhua eikä mitään toisillemme. Me vaan niinku oltiin sille jee. Sitten yhten päivänä, kun me pelattiin futista siellä, ja futissa mä harrastin ennen futista, sit se kysyi, että harrastaks mä futista, tai onks mä harrastanut futista, ja mä olin silleen, että joo. Ja sit me saatiin niinku selville, että se on se kaveri ja näin. Ja sitten saatiin osoite ja kaikki siltä kaverilta. Ja sitten ne pyysi käymään. Ne on kuljettanut meitä pari kertaa treeneihin ja kaikkea, kun me asutaan niin lähekkäin. Ja niin. Et sitten me ollaan niinku ruvettu tapailemaan vähän useammin. Siis niinku ei silleen tapailemaan, ei silleen. Ui saatana, mulla oli just se killstreakki. Ja mulla on edelleen killstreakki. Wow. Yeah. Bitch. Are you bitch? Ja tietenkin heti selästä tulee joku. Ja killstreakkihän ei tähän katoa. Joo, eli tässä oli tätä iltasatu tällä kertaa. Toivottavasti piditte tästä, kun mä nyt eka kertaa satuilin, kun mä näin, että toi Leinonen teki noita videoita. Ja sitten päätin itse tehdä, kun joo, päätin itse tehdä. Ja siellä tulee selästä. Noniin, eli tää iltasatu päättyi tähän. Ja toivottavasti piditte, tykätkää, jos oikein paljon piditte, lisätkää suosikkeihin. Ja mun nimi on Aleksi ja se oli nyt sitten morjens.